meidän uudelle Growtopia-kanavalle, missä me esitellään tai pelataan Growtopia Nennun kanssa. Ekana mä tarvin tänne Growtopia koulumaan. No, joten me näytetään ensin meidän maa. Meidän maan nimi on siis A2DV, saatte käydä. Täällä on kiväväitä ja sitten täällä on fashion showta. Täällä on vaan 2 ihmistä nyt. Joo, me ajateltiin alussa, niin että me voitais tehdä... Miksi tää laki? En tiedä. Alussa mietittiin tehdä fashion show Hugelogilla. Niin kuin mulla on Hugelog, niin kuin näette tuolla inventorissa. Ja varmaan mä voin näyttää nyt aluksi tämän mun inventorin. Eli Air nämä ihan tämmönen perussetti. Valitettavasti en voi näyttää omaa inventoriani koskaan. No, mutta se kuitenkin näyttää tolta. Semidiamondit hullusti tyhmään hintaan. Minä sain diamondeista lehmän vinksit ja... lehmä ja vinksit. Pitäis hakkaa mua. Niin just. Litytetään se. Eli joo, täällä on fashion showta ja semmoista muuta. Kiva, täällä on tällä hetkellä aika paljon porukkaa. Siis täällä käy näille niinku ilmankin fashion show. Niin käy aika paljonkin. Niin kuin nyttenkin täällä ei ollut, mutta ei täällä ollut. Tänään pidettiin fashion show. 28 ihmistä oli zombeja siellä. Niinpä. Tai no ne piti bännätä ne kaikki. Vessa. Niin, siellä on tietysti vessa, pitää olla kaikkialla, pitää olla vessa. Hei, pois. Oho. Onko tää auki? Ei oo. Lukkoasennossa. Nyt se voi. Mutta me vaan niinku ajateltiin, ei me oikeastaan ajateltu mitään mitä me niinku tehtäis tähän videoon. Muuta kuin että esitellään, että meillä on tämä Growtopia-kanava. Sanotaanko ne iät? No, vaikka. Okei, mä oon 11. Joo, mie niin täytän joulukuussa... Mie en tiedä ikäni. Mie täytän joulukuussa 11. Ei sä nyt 10. Joo. Ja tää siis peli on 9-11-vuotiaille noin. Mun gravi-aika on kohta lopussa. Koska sä et saa enää pelata Grovia, kun sä oot 12. No joo, mut kuitenkin. Tätähän voi pelata siis ainakin. Ja ikinä ei kannata skämmätä. Onko se joku skammaus? Ei skammaus. Ei. Jos skammausvideo, tehdään kauheat todisteet, että skammataan joku äijä täällä. Niin kato, YouTubeen. YouTubeen kaikki kommenteet katsoa. Oi lollipop. Mut joo. Mä sanon, että tää video on vähän ollut täyttä höpinää. Kauan lehmällä jää. Koko video on täyttä lehmällä jää ollut. Jep. Mut hei, onks tää lukos vai auki? Mikä yhdistelmä? Elikkä ekana me voidaan... Ei vois Fireman se tutti. Mikä yhdistelmä? Tulkaa katsomaan. Tuo äijä, toi ihminen ruohtalainen muija. Okei, eli... Oho, muija. Siis tärkeän äijä. Eli me esitellään tää maa. Tässä on fashion show maa. Eli täällä on fashion show maa. Täällä on fashion show maa. Niin fashion show maa. Paikka. Niin. Fashion show. Niin. Tässä on fashion show paikka, missä käy aika paljon meidän fashion show Jaavessa. Sitten täällä on ihan vaan tämmönen huone, missä ei oo mitään. Ja täällä on kiveävää paikka. Joo, tässä on kiveävää. Me käytetään aika paljon kiveävää. Tehdään kyllä enemmän noita fashion showta Aasialla. Tää on rumaa, kun täällä on osat näitä dirtsiidejä ja sitten osat noita veroblokkeja. Hyi, on kukaan tässä ihmetellä mitä rumaa tää dirtsiidä? Tässä on kiveävää niin kuin näette. Ja welcome on täällä ja täällä on myös welcome. Tulkaa maahan koulu. Mennään maahan koulu, missä me päädyttiin. Koulu? Milloin toit tätä videoa? Tässä tulee kosa lehmällä ja ei kukaan kato tätä. No, taukovideo. Tarvitskohan toi äijän lehmästä se vinksit? Ei. Kokeile. En mie usko. Tuo jousi olisi ihan kiva. Agentti. Mikä nyt lagimagi? Pitäisikö me tätä tähän? Joo, eiköhän me lopeteta. Tää on 5 minuuttia kestävä, mutta kiitos kun katsoit tätä videon.
Ja me jatketaan ensi videossa. Joo, samara. Moro! Äijät, hei kaikki. Boostit.